No niin, ja podcast-hommat jatkuu taas, ja meikäläisillä on täällä tämmönen valkohai-kirja. En tiedä näkyykö, mutta pinnan alla on kirjan nimi, jonka sain tuossa pari päivää sitten, ja en ole vielä lukenut loppuun, mutta äärimmäisen kiehtovaa kamaa kyllä, ja siellä ruudun toisella puolella mua kattelee Harri-Pekka Pietikäinen. Morjesta, sankari. Morjesta, morjesta, ja erittäin hyvä. Onko nyt keskiviikko? Keskiviikko alkuiltaa. Niin se taitaa olla. Mä ajattelin, että mä haluaisin vähän kysellä tuosta sun valkohai-innostuksesta. Me ollaan nyt tässä jonkin aikaa tunnettu ja lähinnä noista miesten viikonloppuhommista, mutta toi on koko ajan se ollut mulla semmoinen ymmärrys, että toi valkohai on teikäläisten jotenkin lähellä. Niin se on kuitenkin semmoinen asia, että ihan jokainen meistä tai jokainen ei välttämättä tule käyneeksi siellä veden alla katsomassa valkohaita, niin avaa vähän tätä teemaa, että miksi ihmeessä sulla kiinnostaa valkohai niin kovasti, että sä oot halunnut nähdä se ja kirjoittaa vielä kirjankin siitä? No toi on varmaan se yksi yleisimmistä kysymyksistä, mitä mä oon kysytty tähän liittyen, mutta mä nyt avaan sillä, että kaikkihan on lähtenyt siis aika perinteisesti siitä tappajahaista, eli siitä, että mä oon tappajahain nähnyt niin kuin tosi monta muutakin elokuvaa nuorempana, mitä mun olisi pitänyt nähdä. Pentuna silloin joskus 8-10 vuoden iässä, niin tankattiin aika hyvin Terminaattoreita ja Indiana Jonesia ja tappajahaita. Ja kyllähän niitä aina tankattiin siis sen mukaan, että missä oli mahdollisimman raakoja kohtauksia, ja niitä kelattiin VHS:llä kerta toisen jälkeen. Niin, vaikka se oli viihdyttävää, ja sitten on jäänyt myös paljon hyviä asioita, ei nyt mene ehkä siihen nyt, mutta siitä nyt on jäänyt myös käteen se, että mä huomasin, että jos nuorempana ja pienempänä, niin mulle oli tosi vaikeita uida tummassa vedessä. Ja samoin myös niin kuin uimalta ne syvät päädyt, niin ne oli semmoinen tietynlainen kauhistus. Että mä en tavallaan puhuisi pelosta niinkään, mutta siinä oli jotain semmoista arkuutta, mikä kumpusi niistä mielikuvista, mitä nämä elokuvat oli saanut aikaa. Eli semmoinen mielikuva siitä, että siellä tummassa vedessä tai siellä syvässä päädyssä, niin on semmoinen valkohain muotoinen tai hahmoinen hirviö. Ja sitten tässä oli sellainen kontrasti, että jo lapsesta asti mua kuitenkin kiehto valkohaijana tosi paljon. Ja se oli nimenomaan valkohaija. Tosi vaikea sanoa, että miksi just valkohaija. Se nyt niin kuin oli valkohaija. Niin mä tankkasin myös kaikenlaisia luontodokkareita. Lainasin kaikki mahdolliset kirjat kirjastosta, mitä oli. Ja niin kuin tankkasin vaan sitä tietoa siitä valkohaista. Ja ihailin sitä voimaa ja presenssiä. Että sehän on kuitenkin sellainen niin kuin supertähti niin kuin kalojen ja eläinten joukossa. Mut sitten mä huomasin jossain vaiheessa, kun alkoi tulee ikää enemmänkin, että tämä samanlainen arkuus koskien tummaa vettä, joka mulle oli usein niin kuin Päijänne tai joku muu järvi, harvemmin tuli käytyä meressä kuin Sisä-Suomesta, Keski-Suomesta kotoisin, että se jatkui kuitenkin sitten niin kuin aikuisjälkeen. Tiedätkö, kun jätkien kanssa ollaan jossain järvellä, jossain saaressa telttailemassa, niin se aina oli sellainen arka fiilis mennä sinne uimaan. Mä tykkäsin tosi paljon vedestä elementtinä ja tykkään uida edelleenkin, mutta siinä oli jotain sellaista, että sitä ei kokenut sitä oloaan turvalliseksi. Ja totta kai sitten jossain vaiheessa niin kuin vähän yhdistämään sitä, että nämä saattaa liittyä ehkä näihin niin kuin lapsuuden kokemuksiin ja semmoisiin alitajunnasta kumpuaviin niin kuin uskomuksiin, mutta sellaisiin niin kuin pelkokuviin, jotka niin kuin häiritsee edelleenkin sitä ja rajoittaa sitä omaa elämää. Ei nyt hirveän voimakkaasti, mutta rajoittaa kuitenkin tietyissä tilanteissa. Ja sitten tähän on pakko lisätä myös se, että silloin lapsena, kun mä aika näkyvästikin pelkäsin just nimenomaan että uima-altaiden syviä päätyjä ja sitä vettä, niin mun vanhemmat noteeras tämän. Ja tämä oli heistä aika niin kuin huvittavaa. Ja he olivat sitä mieltä, että ne olivat heidän mielestä niin kuin aika hauskoja juttuja tämmöisillä jutuilla, missä kerrottiin, että kuinka Harri-Pekka pelkää lomareissulla vaikka niin kuin Marokossa niin uima-altaassa olevaa haita. Niin niitä kerrottiin sitten niin kuin illallisilla, jos oli vieraana jotain naapureita tai sukulaisia. Ja itse asiassa niitä samoja tarinoita kerrottiin myös paljon myöhäisemmässä vaiheessa, kun mulla oli tyttöystävä ja hokkaita tulossa käynnille. Ja ne oli aina yhtä jotenkin semmoisia, että mua hävetti. Ja se oli jotenkin tosi noloa ja ne ei mun mielestä ollut ihan hirvittävän hauskoja juttuja, vaikka mä totta kai myös niin kuin sillä lailla kiusallisesti nauroin mukana, koska en halunnut myöskään niin kuin sitä puolta näyttää itsestäni. Mutta että ehkä tämäkin on oleellinen asia, mikä on yhdistynyt siinä sitten, että on niin kuin jossain vaiheessa siinä lähempänä 30, mulla tulee nyt 40 mittari, mutta jossain vaiheessa 30, niin alkanut miettiä ja pohtia ihan niin kuin perusteellisemmin sitä, että
että mikä se valkohai oikeasti on. Ja kun se on kytkeytyy tähän mun pelkoihin ja tähän mun arkuuteen jollain tapaa, tai ainakin siihen, että mulla on kerrottu, että mä oon niin kuin arka liittyen siihen valkohaihin, niin alkoi kiinnostaa se, että mikä se niin kuin oikeasti on ja mitä se niin kuin pitää sisällään. Ja sitten summa summarum oikeastaan hypätään sillain niin kuin, tai vetään mutkia suoraksi, että sitten tuossa 2016 mulla tuli mahdollisuus sitten sen aikaisen tyttöystävän kanssa niin lähteä reissulle Etelä-Afrikkaan. Ja me lähdettiin nimenomaan sillä kulmalla, että mä pääsen sukeltaa valkohaiden kanssa häkissä käsin. Ja tämä oli sitten mulle se, voisiko sanoa, käänteen tekevä kokemus, että jonka myötä sitten niin kuin, samana keväänä, itse me erottiin sitten samana keväänä, ei liittynyt reissuun. Mutta, eikä valkohaihin ilmeisesti. ei liittynyt valkohaihinkaan. Mutta sen eron niin kuin, yhteydessä, kun jossain vaiheessa sitten niin kuin alkoi sieltä pohjalta itteensä keräämään kohti ylöspäin, niin mä aloin kirjata sitten oikeastaan aika vaistomaisestikin mun ajatuksia ylös valkohaista. Se ajatuksena, että keksii jotain tekemistä nyt, että saa itse taas paremmin jaloille. Se oli tuommoinen puoli intuitiivinen juttu. Mutta sitten se lähtikin aika nopeasti kulkea eteenpäin, ja mä huomasin, että mulla on aika paljon sanottavaa tästä kalasta. Ja totta kai se myös itsekin ymmärsi sen ja aisti sen, että tähän tekstiin liittyy aika paljon semmoista intohimoa, mihin saattaa, tai mikä saattaa ehkä kiinnostaa jotain muutakin. Ja tosta se oikeastaan niin kuin lähti sitten, ja tästä nyt hyvin lähelle, no ei voi sanoa päivälle, mutta hyvin lähelle 4 vuotta, kun tämä kirja sai alkunsa, tai tämä tekstit sai alkunsa. Ja nyt se on tullut sitten tänä keväänä ulos Johnny Knika kustantamon kustantamana, ja kyllä mä sitä kutsun mun elämäntyöksi tähän mennessä. Mahtavaa. Hyvältä vaikuttaa elämäntyö kyllä. Ja mä pikkusen palaan tuossa, koska toi oli niin kiehtovaa ja hyvin omaakin työtä lähellä, mitä sä äsken puhuit tuossa. Ja me molemmat tykätään kylmästä vedestä, tai mä en tiedä tykkäätkö sä siitä, mutta ainakin käyt siellä kylmässä vedessä. Itsekin tässä Karjalohjalla, kun nykyisin asun, niin tuossa talvella oli hyvinkin auki toi Lohjajärvi, ja se on kiehtova paikka, kun sinne menee, niin siinä on semmoinen satama-alue. Ja mä muistan tuossa ihan siis tänä talvena kyllä monta sellaista kokemusta, että mä yleensä aina yksin käyn ja monesti menin sinne ilta myöhään ja on ihan pimeätä ja hullu tuuli ja sitten menee sinne satamaan ja sitten menee sinne kylmään ja silleen ei näe mitään siitä vedestä, niin semmoinen mielikuva on hyvin lähellä, niin kuin itsekin on penskana kattonut Tappajahaita sun muuta, niin siinäkin on näitä satamakohtauksia sun muuta, niin se on kyllä jännä, miten se mieli alkaa toimimaan, että se niin kuin välittömästi lähtee tuottamaan sellaista uhkakuvaa, vaikka silleen tosiasia on se, että tuskin tuolla Lohjajärvessä nyt ihan valtavia valkohaita uiskentelee, mutta se mielikuva on niin vahva, mikä on iskostettu siihen, mikä on ainakin mua kiehtoo tosi paljon, että nuorena koettu pelko antaa niin kovan semmoisen ärsykkeen sinne elimistölle, että se tuottaa sitä vielä vuosikymmeniä sen jälkeen, vaikka mitään todellisuuspohjaa sillä ei ole. Että toi on mun mielestä tosi kiehtova asia kyllä. Mutta sä oot ilmeisesti saanut työstettyä tota asiaa, että se ei enää pelota niin paljon. No joo, en mä siis tavallaan voisi sanoa ainakaan, että mä olisin pisteestä A B, pisteeseen B päässyt, mutta totta kai tässä varmasti prosessi on edennyt, mutta toi oli erinomainen esimerkki toi kylmä vesi. Mulla on samanlaisia esimerkkejä voisi ottaa, vaikka mulla on itsellä kova ahtaan paikan kammo, ja tällä hetkellä olen yrittänyt tietoisesti ahtautua Uudenmaan eri luoliin, pieniin onkaloihin sen takia, että mä totutan itteni siihen, koska se ymmärrys pään sisällä ymmärtää, että siinä ei ole mitään vaarallista, kun sä pidät vaan niin kuin terveen järjen päässä. Ihan samalla tavalla kuin se kylmä vesikin, se ei ole vaarallinen, kunhan sä tavallaan niin kuin ymmärrät omat rajasi. Ja oikeastaan, mä en tiedä komppaaksä mua, mutta nämä samat tunteethan, tai näiden tunteiden logiikka, mikä on niin kuin, esimerkiksi luolassa, kylmässä vedessä tai valkohain kanssa häkissä sukeltamisessa, niin löytyy myös siellä niin kuin, ihmissuhteissa tai työpaikalla. Et kun tulee joku juttu, että joku triggeröi sua vaikka parisuhteessa, niin sitten niin helposti saattaa joskus tulla semmoinen se paniikinomainen fiilis, että mä en niin kuin, selviä tästä, jolloin sitten nousee nyrkit pystyyn ja niin kuin, kuvainnollisesti ja alkaa se mesoaminen ja henkinen rinnan hakkaaminen ja huutaminen. Ja sama taas sitten jossain työpaikallakin vaikka, että sä saatat joskus joutua, tai ainakin mä oon joutunut monta kertaa omasta mielestäni semmoisiin saappaisiin, mitkä on vähän liian isot mulle. Ja sitten lentää sitten semmoinen, tai tulee heti semmoinen pelokas olo, että selviäks mä tästä.
mutta se on jotenkin mulle ollut hirvittävän avaava kokemus, ja mä uskon, että yhtä lailla kuin esimerkiksi miesten viikonlopuissa, missä on muutamissa ollut, niin, niin yhtä lailla siellä saatujen oppien, yhtä lailla tämän valkohain prosessin mukana tuomien oppien kautta, niin on ymmärtänyt sen, että kuinka valtava voima sillä tulee tietoiseksi siitä, että mitä kannattaa pelätä ja mitä ei. Että okei, että totta kai se pelkokin on sillä tavalla, niin kuin, että niin kuin pelko valmistaa meitä ja sitten se niin kuin laukaisee sellaisia toimintoja, joiden avulla me voidaan arvioida meidän omia mahdollisuuksia selviytyä erilaisissa tilanteissa. Tyyli, että jos ei olisi pelkoa, niin me tuskin oltaisiin olemassa ihmisinäkään. Että pelko on kuitenkin auttanut meitä aika monissa osassa. Et mikäli me ei niin kuin uskota esimerkiksi omiin mahdollisuuksiin, niin se pelko saa usein meidät pakenemaan. Ja sitten se oleellinen osa onkin just siinä, että se, että sä kohtaat, jos sä pelkäät jotain vaikka, no vaikka sitä kylmää vettä, mä en tiedä pelkääkö sun kylmää vettä, kai moni pelkää kylmää vettä, mutta moni ehkä aristaa sitä enemmänkin. Mutta jos sä pelkäät sitä, niin se, että sä opit kohtaa sen kerta toisessa jälkeen, niin se lisää sitä autonomian tunnetta, kun sä tajuut, että tämä ei olekaan sellainen asia, mitä tarvitsee välttämättä pelätä. Ja sitä myöten se pelkokin itsessään heikkinee. Ja tämän saman mä oon kokenut nimenomaan, niin kun, mulla on nyt vajaa 30 eri kertaa, kun mä oon niin sukeltanut valkohaiden kanssa, aina häkistä käsin tietenkin. Niin, no en mä sitä koskaan ole pelännyt, mutta totta kai se jännitys on, niin kun, on muuttunut ihan toisenlaiseksi niin kun jännitteeksi tai ihailuksi, mitä se aluksi oli. Just sillä ajatuksella, että kun sinne häkkiin menee ja sä oot oppinut kerta toisiakin olemaan siellä, sä tunnet sen tilanteen, sä ymmärrät sen kalan käyttäytymisen, niin siinä tulee semmoinen autonomian tunne, että mä pystyn hallitsemaan tämän tilanteen. Ja siitä tulee ihan hirvittävä itsevarmuuspiikki, ja se, niin kun, joka heijastuu tosi moniin elämän muihin osa-alueisiin. Ja mulle on itse ollut hirveän tärkeää, ja on tällä hetkellä, tämä puhuttelee tosi paljon tämä ajatus just siitä, että kuinka monissa eri asioissa, mitä itse pelkää, on ne sitten niin kuin omat tunteet, ihmissuhteet tai jotain konkreettia, niin kuin vaikka ahtaat paikat. Niin kuinka se, että tulee tietoiseksi niistä, ja tavallaan sen tietoisuuden kautta niin kuin pyrkii silti menemään sinne pelkoon, pelkoa kohti, niin kuinka se oikeasti lisää sitä tunnetta, että hei vitsi, tai ainakin sitä harhaa, että mä hallitsen mun elämääni. Sehän varmaan enemmän tai vähän oikeastikin harhaa, mutta tavallaan se tunne siitä, niin se on tosi koukuttava. Kyllä, mutta tossakin on tosi kiehtova sana toi harha, jos miettii sitä myös toisinpäin, että kyllähän se on tulkintaa myös ne pelot, mitä me kuvitellaan olevan. Me ollaan luotu just niiden ehkä historian kokemusten kautta tai sitten elokuvien kautta niitä tiettyjä skenaarioita. Ja se on tietynlainen projisio, eli me vaan heijastetaan sitä omaa ajatusmaailmaa ja sieltä kautta luodaan sitä pelkoa. Et siinäkin se on mun mielestä aika usein, ja totta kai siis onhan niitä tilanteita, että on oikeastikin se pelko on todella, todella totta ja kaikki mitä siinä tapahtuu on totta, mutta usein me ei edes mennä tilanteisiin, koska meillä on joku pelko, ja se estää meitä kokemasta tiettyjä kokemuksia. Mun mielestä toi on tosi kiehtova metafora, että säkin meet sitä pelkoa päin ja tuot siihen sitä tietoisuutta, joka kuitenkin antaa hyvin erilaisen kokemuksen, kuin sitten jos koko elämänsä väistelisi kaikkia kokemuksia sen takia, että ne on pelottavia silleen alkuasetelmissa. Et musta on toi on tosi kyllä kiehtovaa, että miten sä itse sitten näet on, että pitääkö pelkoa kohti mennä, niin kuin, miten sä vaikka toi, jos miettii sun ensimmäistä kokemusta valkohain kanssa, niin oliko se silleen, että sä sanoit, että sulle ei koskaan pelottanut, eikö eka kertakaan ollut semmoinen, että se pelotti, vaan oliko se silleen vaan, että kerro vähän siitä, eka kerrosta. No, mun eka kerta, se oli hyvin pelottava ja lyhyt, mutta se oikeasti oli aika hyvin vähän pelottava, mutta hyvin lyhyt. Nimittäin, tai oikeastaan siinä mielessä oli pelottavaa, että silloin kun me oltiin Etelä-Afrikassa, niin tämä meidän reissu peruuntui 2 kertaa. Siis tämä reissu, että me lähdetään Gunspy-nimiseen pieneen kylään Kapkaupungista ajaa sinne 2 tuntia, niin se peruuntui 2 kertaa sen takia, että sää oli huono. Koska se merenkäynti on sanotaan näin, että se ei tarvii olla se aaltojen korkeus kuin vaikka 7 metriä. Tai kun anteeksi, ei aaltojen korkeus, vaan siis tuulen nopeus 7 metriä sekunnissa. Silloin jo se on vaan 7. Jumalauta, standardit on noussut kyllä. Kato, se on valkohaiden kanssa ongelma, standardit nousta. Mutta siis pointti oli se, että se 7 metriä sekunnissakin on niin paljon,
tuulta, että tota, niin sinne merelle ei ole mitään asiaa sen kokoisella veneellä. Siellä on se 15-metrinen semmoinen vene, millä kuljetaan ihmisiä. Mutta se oli sitten viimeinen aamu, että me oltaisiin jouduttu seuraavana päivänä lähteä sitten niin kuin Suomeen. Ja sehän olisi ollut semmoinen niin kuin kaikki aika vittu antekliimaksi ikinä, että mä olisin mennyt sinne Etelä-Afrikkaan kanssa, ikinä päässytkään sinne. Mutta silloin viimeisenä päivänä me päästiin sinne. Ja meillä itse asiassa siellä veneessäkin vielä sanottiin, että ei ole mitään takeita, että nämä nähdään valkohaita. Et koska siellä kuitenkaan ei olla missään eläintarhassa, vaan että tavallaan valkohai tulee silloin, kun se haluaa tulla, ja lähtee silloin, kun se haluaa tulla. Totta kai siellä on omat houkuttimet, mutta millä yritetään saada se paikan päälle, mutta mikään ei ole koskaan, niin kuin, mistään ei ole takuja. Niin totta kai mua niin kuin eniten pelotti se, että mitä jos mä en niin kuin nääkään mitään. Että se olisi, niin kuin se vitutuksen määrä olisi ollut ihan käsittämätön silloin. Mutta meillä kävi tosi hyvä tuuri, ja me nähtiin itse asiassa, olikohan 3 tai 4 eri valkohaita. Ja se ensimmäinen kerta, kun mä näin sen siellä häkissä, se ei ollut mikään kauhean iso valkohai, olisiko se ollut 2,5 metriä, mikä on valkohaiden mitassa, niin ei ole mikään kovinkaan iso skaalassa. Mutta kyllä mä muistan, että olihan siis, mä olin täynnä niin dopamiinia ja adrenaliinia, ja mähän niin kiljuin ja huusin ja vaikka mitä. Että olihan se niin ihan uskomaton kokemus. Mutta mun on pakko niinku hypätä tässä niinku oikeastaan niinku vuosi eteenpäin, koska siis niinku vaikka tämä ensimmäinen kokemus oli niinku, totta kai mulle niinku monella tapaa unelmien täyttymys, mutta jotain, mitä niinku paljon oikeastaan isompaa mä en voinut aavistaakaan, niin tapahtui vasta sitten vuosi sen jälkeen. Mä olin kirjaprosessin aloittanut jo, ja mä olin toista kertaa Gunspicea, ja silloin mä olin jo jeesaa näitä paikallisia tutkijoita ja valkohaiturismin parissa tekeviä ihmisiä, ja kirjoitin heidän kokemuksista, tai siis omasta kokemuksesta, mutta heidän kautta. Niin silloin heti ensimmäinen kerta, kun mä menin mereen, mä muistan, mä olin saapunut muutama tunti aikaisemmin Gunspicen koneelta, ja olin tietysti 20 tunnin melkein matka takana, niin sitten kylmään meriveteen se +11 astetta märkä puku päälle ja vähän hengitysharjoitusta siinä vähän aikaa. Sitten mä muistan, kun se oli aika samea se vesi, mutta siellä yleisellä kannelta käsiänä huudetaan se, että menkää alas, katsokaa oikealle. Sen takia, että kun sä menet sinne veteen alas, että sä pystyt sitten heti hahmottamaan sen kohdan, että missä se valkohai on, koska ne ei yleensä ole kauhean pitkään siinä yhden hetken aikana, että ne käsin pyörähtämässä ja vetsit. Mutta mä menin joka tapauksessa, tuli huuto, että nyt menkää alas, ja mä tietysti työnsin itteni sitä häkistäni sinne alas, koska se on sellainen pintahäkki, eli 2/3 on vedenpinnan yläpuolella, eli mulla ei ollut sukelluslaitteita. Ja mä työnsin itteni sinne alas, ja mä näin, että kun sillä on sellainen syöttinä tonnikalan pää, mikä on sen köyden päässä, että tonnikalan pää siellä veden pinnalla tulee mua kohti, ja joku iso tulee sieltä takaa. Ja mä en ehtinyt sanoa kissaakaan, kun yhtäkkiä jysähti, että se oikein vavahteli se häkki, ja mulla totta kai meni silmät vähän kiinni, ja kun mä avasin silmät, niin mä näen siinä 20 sentin päässä mun naamasta, niin on avonainen, jättimäinen valkohain kiitä. Mä muistan vielä, kun mä katsoin niitä hampaita oli tippunut jonkin verran, ja mä olisin voinut tietysti laskea ne, ja mä muistan, kun näkyy se purppuran värinen kita, ja sieltä näkyy, että kidan sisäpuolta ne kidukset, ja mä olin sillä, että voi jumalauta, sillä niin kuin että siis niin kuin, mä en, niin kuin, tavallaan se tuntui ihan unenomaiselta. Mä muistan, mä vaistomaisesti vedin tietenkin näpit pois siitä läheltä. Ja sit se jossain vaiheessa hai päästi irti. Ja kun mä nousin ylös, niin mä kuulin, että kaikki kannella olivat niin kuin kilju ja huuti niin kuin innostuksesta. Ja se mun kaveri, joka työskentelee siellä laivalla, niin tuli kysymään tai sanomaan, että et ymmärräks sä, että kuinka hyvä tuuri sulla kävi. Että harvan niin kuin pääsee näkemään valkohaita noin läheltä, vaikka olisi häkissä käynytkin. Ja tämä oli semmoinen, että mä en ollut ikinä ajatellut, että valkohai voi olla ton kokoinen. Että se niin kyseessä oli semmoinen Scarlet-niminen valkohai, kuka me nähtiin itse asiassa monta kertaa kyseisen reissun aikana. Ja niin hänen pituudeksi arvioitiin semmoista niin kuin 5 metriä jopa. Ja täyttä varmuutta pituudesta on tosi vaikea saada tietenkin, että sitä arvioidaan vähän niin kuin suhteuttaen siihen selkäävään ja pyrstön väliseen välimatkaan sekä sitten yritetään suhteuttaa kans siihen häkkiin, joka on 4 metrin pituinen. Mutta joka tapauksessa niin kuin valtavan kokoinen kala ja jotenkin niin kuin se kohtaaminen mulle, mikä ei ole lainkaan pelottava, niin se jätti semmoisen niin kuin fiiliksen, että jotain kiehtovaa ja jotain tosi voimallista liittyy siihen ajatukseen, että tämän kokoinen kala, joka voi periaatteessa repiä sen häkin hajalle koska halutessaan, niin ei kuitenkaan tee sitä.
itse asiassa sen verran pitää tietenkin tarkentaa, että tämä törmäyskin, niin sehän oli puhdas vahinko, että kun tämä Scarlett seurasi sitä tonnikalan päätä ja sillä oli se suu auki, niin sitten kun se häkki sattui siihen eteen, niin siihenhän se tömähti, mutta ei hän niin kuin tehnyt elettäkään siihen suuntaan, että olisi yrittänyt päästä sinne. Mm. Toi on kyllä uskomatonta ja varmasti kokemus. Voisin kuvitella, mulla ei ole tuota kokemusta, mutta jos miettii tämmöisiä vahvoja kokemuksia, mitä me ihmisenä koetaan, niin kyllähän ne usein on jollain tavalla myös meidän elämää muokkaavia. Miten sä itse oot kokenut, että noi tollaiset kokemukset, miten se tavallaan kantaa sinne sun arkeen, tai mitä sieltä nousee? Onko se jotenkin, näetkö sä siinä mitään linkki? No tavallaan musta tuntuu, että meille ihmisillä, tai ainakin tosi monelle, on hirveän tärkeää löytää luonnosta ja tämän tyyppistä kohtaamista jotain tosi isoja merkityksiä. Ja kieltämättä niin olisi tosi makea, jos itsekin pystyisi sanoa, että mun elämä on muuttunut tai että olen oppinut jonkun tiedeksi ison viisauden. Mutta mun pitää rehellisesti sanoa, että totta kai niin kun mä koen, että mun kiinnostus valkohaita kohtaan ja varsinkin tämä viimeisen 4 vuoden aikainen niin kuin prosessi, jolloin mä oon saanut kirjoittaa ja päästä samalla niin kuin tutustumaan totta kai sekä valkohaihin, mutta samalla myös mun omiin tunteisiin ja mun omiin ajatuksiin liittyen vaikka pelkoihin ja luontoon. Niin mä koen, että sen prosessin myötä niin mä jälleen käytän tätä autonomia-sanaa, että se mun oma tunne siitä, tai autonomian tunne siitä, että mä elän mun oman näköistä elämää ja saan toteuttaa niitä mun omia intohimoja, mielenkiinnon kohteita, sitä semmoista tietynlaista tehtävää, minkä mä itse koen, että mulla voisi olla, niin se on kirkastunut ja lisääntynyt. Se on luonut hirvittävän paljon itsevarmuutta myös muuhun elämään. Ja totta kai siinä niin kuin päällimmäisenä on tietenkin se merkityksellinen tunne, eli se ajatus siitä, että mä koen, että vaikka meille Suomessa ei ehkä toi valkohai, mikä hirvittävän tuttu ja läheinen on, ja aika harva osaa olla vaikka huolissaan siitä lajista, niin mä koen, että tämän kirjan myötä niin mä oon saanut ainakin sen pienen puheenvuoron sanoa liittyen valkohaihin, ihmisen ja luonnon väliseen yhteyteen niin kuin sekä konkreettisesti että sitten vähän myyttien kautta. Ja ylipäätään ehkä pelkoihin liittyen niin sellaisia asioita, mitkä mulle itselleni on merkityksellisiä ja mitä mä itse uskon, että tai mitkä mä uskon, että tavallaan edistää sitä niin sanottua parempaa maailmaa. Joo, toi vitsi, meni 1 000 000 ajatusta, kokeillaan saanko niitä yhtään puettua tähän sanoiksi, mutta jotenkin itse fiilistelen sitä aika paljon, että nyt jos miettii vaikka just mitä puhuit myyteistäkin tosta, ja mitä nyt on tässä ehtinyt, en ole tosiaan vielä lukenut koko kirjaa, mutta sen mitä on päässyt alkuun, niin ilmeisesti valkohaistakin luodut myytit ei pidä paikkansa siinä määrin, että jos miettii noita tappajahaita sun muita ja niin kuin toikin kokemus, mitä sä oot kokenut, että sillä ei ole mitään tarvetta, niin kuin, että ihminen on vähän semmoinen, niin kuin, että se ei edes niin kuin aiheuta juuri minkäännäköisiä tuntemuksia, että ollaanko me luotu vähän semmoinen tappajahai imago tuommoisille saalistajille, jotka ei kuitenkaan sit pidä paikkansa? Ollaan, mutta toi on tosi vaikea kysymys, mihinkä on tosi oikeastaan mahdoton niin kuin kauhean yksinkertaista vastausta löytääkään, mutta tyyli esimerkiksi niin kuin jos laitetaan vertailla, niin 1890-luvun taitteessa jossain Yhdysvalloissa, niin siellä elettiin uskomuksessa esimerkiksi, että pahait ei hyökkää lainkaan ihmisten kimppuun. Tiedotusvälineissä luvattiin palkkio sille, joka pystyy toisin todistamaan, kukaan ilmoittautunut. Mutta totta kai sitten, kun tiedotusvälineet on lisääntynyt ja tiedon saanti on lisääntynyt, niin sitä kautta myös niinku uutisoinnit ihmisten joutumista haiden hyökkäysten kohteeksi, mä itse en tykkää puhua hyökkäyksestä, niin ne on lisääntynyt. Ja sitten populaarikulttuuri on jalostanut tämän tyyppiset kohtaamiset viihteeksi. Et meillä on mutta meillä on silti kuitenkin, musta tuntuu, että jos mennään vähän pidemmälle, niin meille ihmisille on varmaan tosi tärkeää ollut selittää nämä äärimmäiset petoeläimet meille uhkana. Ja kun mä puhun äärimmäisestä petoeläimestä, voidaan puhua myös ikiaikaista petoeläimistä, niin mä puhun sellaista eläimistä, mitkä ei ainoastaan tapa ihmisen, vaan tiettävästi myös syö. Niin musta tuntuu, että yksi varhaisimmista tietoisuuden tasoista, mitä meillä ihmisillä on ollut, niin on ollut ymmärrys siitä, että me voidaan joutua oikeasti syödyiksi. Että niin kuin ihminen on jossain vaiheessa, hyvin varhaisessa vaiheessa todennäköisesti ymmärtänyt sen, että hän on sekä saalis että saalistaja. Mutta sitten se on taas sitten eri asia jotenkin, että me ollaan haluttu luoda näistä
äärimmäistä petoeläimistä, jotka on sinänsä äärimmäisen luonnollisia, niin on haluttu luoda sellaisia myyttejä, jotka on jopa demonisia. Että me keksitään ja puhutaan tarinoista, että ihminen, niin kuin vaikka otan tappajaa vaikka esimerkiksi, niin siinäkin on niin kuin kyse ihmisistä, ketkä kerää, tai tässä on niin 3 tyyppiä, ketkä kerää sen voimansa ja taistelee tätä pirullista haita vastaan ja sitten lopulta voittaa sen räjäyttämällä sen. Ja tämän tyyppisiä tarinoitahan on niin kuin lukemattomia ja ne eläimet vaan vaihtuu niissä tarinoissa. Mutta se skaava on aina sama, että ihminen mittaa sitä omaa ja omia voimiaan jotain petoeläintä vasten ja lopulta sitten voittaa sen. Ja meillä on jostain syystä niin kuin tosi, tosi tärkeä viljellä tämmöisiä myyttejä edelleenkin, että musta tuntuu, että se tämmöisiin tarinoiden ja elokuvien syy saattaa olla siinä, että ne tavallaan kuljettaa meitä tosi turvallisesti läpi sellaista maailmasta, josta me ollaan vieraannuttu tavallaan. Että niin kuin näiden petojen kautta me niin kuin kurotetaan kohti sellaista todellisuutta, joka me oikeastaan niin kuin haluttaisiin useimmiten unohtaa. Tyyli, että ei ole niin kuin mitään väliä sillä, että mitä sä edustat elämässä. Et mä tykkään nyt hokea tätä, että loppupeleissä me ollaan pala tietyn makusta lihaa. Ja ei ole olemassa mitään hirviötä, ei ole olemassa mitään petoja, jotka tuolla jossain on sitten meressä tai uimahaltaan syvässä päädyssä tai metsässä, niin ei ole olemassa mitään petoja, jotka uhkaa meitä ihmisiä. Oikeasti on olemassa vaan ketju, tiettävästi on olemassa vaan ketju, jonka katkeamattomuus mahdollistaa tämän elämän jatkumisen tällaisenaan. Ja me ollaan osa sitä ketjua. Ja se on ihan luonnollista, että siihen ketjuun liittyy myös sellaisia osasia, mitkä tarvittaessa myös syö meidät. Näin mä sen jotenkin koen. Joo. Joo, ja toi on silleen myös, mulla oli kans joku ajatus ennen kuin lähdin kirjaa lukemaan, ja saa aika hyvin lähes, ei ihan samoilla sanoilla, mutta samankaltaisten ajatusten äärellä olit siinä, että me ollaan aika erkaannuttu tuommoisesta luonnollisesta luonnosta, ja sen takia tuntuu, että pienetkin asiat meitä, jos ei nyt pelota, niin ainakin just tuo semmoisia kokemuksia, että no uskaltaakohan sinne mennä, ja no mitenköhän siellä, ja tyyliin niin kuin hyttysistä asti pelätään, että mulla on itse asiassa yksi syyskuussa yksi retriitti tulossa Lapissa ja mä oon saanut pari viestiä, että mutta en tiedä tuunko, kun mietitään, että onko siellä hyttysiä, että no, jos tässä on se meidän niin kuin taso ja ei siinä, siis se on ihan ymmärrettävää, että hyttysethän on pelottavia, mutta pointtina vaan se, että me ollaan aika erkaantuneena. Ja sitten kun me ollaan erkaantuneita, niin musta tuntuu, että semmoiset tietyn elämän realiteetit unohtuu. Ja semmoinen nytkin me ollaan luotu. Ja mun mielestä tämä niinku poikkeustilakin, mitä Suomessa on ollut, niin se on vähän tuonut sitä esille. Et nyt kun on tullut pienikin uhka, niin ihmiset on ihan tuntuu, että helisee heti. Että se elämän realiteetit on tuotu tavallaan näkyville, mitkä me ollaan ehkä laitettu sitten pois. Et mun mielestä toi on tosi kiehtovaa, että tuommoisten petoeläinten kautta me just monesti tuodaan niitä skenaarioita, mutta siinä on jotenkin silti semmoinen vähän kuilu, että me ei pidetä niitä, että se on vähän semmoisessa just viihteellisessä muodossa ja se on kiehtovaa mun mielestä. On, mutta musta tuntuu, että se osa saattaa myös, varsinkin jos miettii niin kuin tätä modernia aikaa niin populaarikulttuuriin, niin tällaiset niin kuin myytit, elokuvat ja tarinat niin kuin ihmisiin saalistavista pedoista, niin nehän auttaa meitä myös pysymään tavallaan valppaina. Eli tyyli, että semmoisen tarinoiden avulla niin me pystytään saavuttamaan sellaisia tunteita ja viettejä, jotka tässä turvallisessa arjessa, mitä me eletään, niin me ei saada enää kokea sellaisia. Mutta silti ne on sellaisia viettejä, mitkä on koodattu meihin alusta saakka. Et mä uskon, että tässä niinku samanlaisista tunteista ja vieteistä voidaan puhua niinku tyyliin pelon suhteen, seksuaalisuuden suhteen, aika monessa muussakin asiassa. Et me tarvitaan semmoisia uudenlaisia kanavia, että me voidaan niitä tuoda esiin ja elää niitä. Koska se ei ole enää niin yksinkertaista tai lainkaan mahdollista tässä meidän normaalissa arjessa, vaikka ne sitten kuitenkaan ei häviä mihinkään meidän sisältä. Kyllä, ja toi on itse asiassa, miksi me aika miesten viikonloputkin on olemassa, että se on tietynlainen semmoinen turvallinen simulaatio, mikä on luotu tuonne Joutsan metsiin, että voidaan käydä vähän siellä Matrixissa testaamassa, että miltä tuntuu olla hetki siellä maailmassa ja sitten taas palata sinne on normaali arke ja toivottavasti sieltä viedä niitä jotain oppeja sinne. Se on kyllä, se on siis ihan samoilla linjoilla, että hyvin kyllä tärkeää, että meillä on sellaisia jonkinlaisia portteja, että päästään siihen meidän alkukantaisuuteen käsiksi. Että
Ja itse asiassa viime jakso, mitä tein, niin just puhuttiin avojalkailusta ja ihan niin se, että on kosketus luontoon ja mikä tuossakin hyvin vahvasti sulla tulee, että jos sä meet sinne pinnan alle, niin siinähän on se koko merikin läsnä, ettei pelkästään se yksi. Onko näin, että siis valkohai on kala, kun oot sanonut, käyttänyt tuota kalasanaa jo useamman otteeseen? Valkohai on kala. No ei se linnuskaan mennä. Termistyt kohille. Mutta mulla on pakko vielä sanoa yksi ajatus, koska tuli mieleen tuosta, jos saan sen vielä kiinni. Jos mietitään tavallaan just noita isompia saalistajia, ja sitten jos miettii, Suomessakin on luotu, mun mielestä sudella on tietyllä tavalla semmoinen, että sitä on peloteltu aika paljon, että no susi tulee ja tyyli vie lapset, mutta sitten jos katsotaan, niin eihän se juuri koskaan tehnyt mitään ihmiselle, että siitä on todella kauan aikaa, kun se nähdään mitään sen tehneen, niin se on jotenkin kiehtovaa, että siitäkin on vähän tehty semmoinen pahis. Ja sitten niin kuin sä voit sitten kertoa toki enemmän, mikä on valkohain kohdalla, mutta jos miettii suuttakin, niin sillä on paikkansa just siinä omassa ketjussa. Ja sitten jos se susi poistettaisiin täysin sieltä, niin se vaikuttaisi tosi moneen asiaan siellä esimerkiksi luonnon tasapainossa. Ja onko ymmärtänyt yhtään oikein, että jollain tavalla valkohaillakin on joku tärkeä paikkansa ja sen takia esimerkiksi jos ne häviää, niin sillä on isompia vaikutuksia esimerkiksi koko ekosysteemiin? Kyllä. Joo, oot ihan asian ytimessä tuossa nimenomaan siinä, että jos valkohaita aletaan miettiä ylipäätänsä meren vaikka ravintopyramidia, niin no totta kai niitä on erilaisia ravintopyramidia olemassa, mutta lähes kaikissa niissä niin valkohaihan menee sinne aika kärkipäähän. Eli meren ravintopyramidissa valkohai on siellä yhdessä miekkavalaan kanssa, joka on ainoa valkohain luontainen vihollinen. Mutta että oleellista on tietenkin se, että valkohai osaltaan rajoittaa näiden alemmalla tasolla olevien eläinten ja eliöiden lisääntymistä. Totta kai niin kuin omalla kohdallaan sillä tavalla, että esimerkiksi hylkeet, merileijonat, delfiinit, pingviinit on osa valkohäin ravintoa. Ja sitten kun pystytään pitämään tätä kautta, niin tämä tietty taso tai tietyn tason lajikanta maltillisena, niin sitten loppupeleissä esimerkiksi korallit pystyy olemaan huomattavasti rauhallisemmin siellä meren pohjassa, että tämä tavallaan niin kuin valuu sieltä pyramidin huipulta sinne pohjalle päin. Mutta totta kai on oleellista myös, että jos valkohait vaikka lisääntyisi yhtä nopeasti kuin vaikka, tai yhtä paljon kuin vaikka sardiinit, niin eihän meillä olisi meressä kalan kalaakaan. Että oleellista on myös se, että niiden petojenkin lajikanta pysyy siinä mielessä maltillisena. Mutta tällä hetkellä se ongelma on, että myös valkohaiden kaltaisella pedolla niin alkaa se lajikanta olla jo niin ohut, että aletaan pelkäämään sitä, että pysyykö se lainkaan elinvoimaisena, jolloin tietenkin lähtisi aika iso uhka pois tietyiltä lajeilta. Miksi vaikka otetaan vaikka esimerkiksi noin merileijonat ja pingviinit sitten esimerkiksi, niin jos merileijonat vaikka lisääntyy sitten, niin sitten niin käyttää samaa ravintolaa pingviinien kanssa. Samaa ravintoa pitkälti pingviinien kanssa ja sitten merileijonat kuitenkin on tietysti voimakkaampia, niin tästä tietenkin seuraa, tänään kaikki hypoteeseja, mutta seuraa mahdollisesti se, että pingviinien ravinto vähenisi radikaalisti. Ja kuten todettu, niin kaikkihan noin sitten valuu koko ajan pyramidissa alaspäin. Mutta se, mitä niin kuin todella tapahtuisi, jos valkohait häviäisi, niin nämähän on kaikki aina hypoteeseja ennen kaikkea. Totta kai. Mutta mikä on tehnyt sen, että valkohaita on niin vähän? Onko siis ihminen metsästänyt sen vai mitä on tapahtunut? No varmasti noilla populaarikulttuurin luomilla mielikuvilla on todella iso merkitys, että tappajahen myötä valkohaiden kalastus tai haiden kalastus ylipäätänsä lisääntyy niin kuin moninkertaisesti. Sitten jossain vaiheessa ollaan alettu alkaa havahtumaan siihen, että eri hailajien kannat on alkanut vähenemään ja valkohai on tässä missä tällä hetkellä aika kriittisessä asemassa. Se, minkä takia valkohaikanta on niin pieni tänä päivänä, niin siihen on eri syitä. Esimerkiksi Etelä-Afrikassa mä voin ottaa sen yksittäisenä esimerkkinä. Siellä arvioitiin vielä 10 vuotta sitten, että alueella on noin 500 eri valkohaiyksilöä, mikä sekin on tosi vähän. Enää muutama vuosi sitten puhuttiin enää alle 300, ja nyt puhutaan enää, tai ne hurjimmat, mitä mä oon kuullut veikkauksen, on, että siellä olisi noin 50 yksilöä, mutta se totuus on ehkä jossain tuossa 200 tienoilla. Tämäkin on puhdasta
eri tiedemiesten ja tutkijoiden tekemään arvausleikkiä, joka perustuu osaltaan siihen, että niitä valkohaita seurataan. Siellä on semmoinen tietty evätunnistusjärjestelmä, mutta se ei ole kauhean tarkka ja uskottava mun mielestä, jotenka sitä todellista syytä tai todellista määrää on tosi vaikea arvioida. Mutta niitä syitä, niin mä voin tästä Etelä-Afrikasta varsinkin ehkä sitten todeta, että siellä on esitetty, että joko, tai yksi on, että ilmastonmuutos, että meriveden lämpeminen on saanut aikaan sen, että valkohaet etsii ravintoa muualta. Toiset ovat syyttäneet miekkavalaita. Siellä Gansbain alueellakin siellä on vieraillut parikin miekkavalasta, mitkä on sitten repinyt näiltä valkohailta maksoja irti, koska valkohain maksaa meren energiarikkaan ravinto. Ja sitten on epäilty, että näiden miekkavalan hyökkäysten johdosta, niin sitten valkohäät on tavallaan niin kuin viestinyt toinen toisillensa tavalla tai toisella ja hävinneet sieltä vesistöiltä. Mutta se, mikä lienee todellinen syy sekä Etelä-Afrikassa että myös muualla maailmassa, niin on liikakalastus. Eli tämä pitkäsiimakalastus ja tämä varsinkin ammattikalastajien harjoittama liikakalastus niin aiheuttaa sen, että no totta kai myös valkohaita sinne siimoihin tarttuu, mutta ennen kaikkea semmoiset pienemmät hailajit, mitä valkohai syö tai pienemmät kalalajit, niin joutuu kalastetuiksi. Ja siinä vaiheessa, kun meri alkaa puhdistumaan siitä sun ruuasta, niin sä alat sitten löytämään uusia paikkoja, tai yrität ainakin löytää uusia paikkoja, missä sitä ruokaa voisi olla tarjolla. Ja sitten pitää muistaa myös se, että valkohaiden lisääntyminen tapahtuu verrattain tosi myöhäisessä vaiheessa, eli valkohai tulee sukukypsäksi tiettävästi vasta tuossa parin 30 vuoden aikana. Kirjassa on itse asiassa hieman vanhaa tietoa tästä, koska tästä on tehty täysin uusi tutkimus. En ottanut ihan selvää, että kuinka uskottavalla pohjalla se on, mutta uusimpien tietojen mukaan valkohailla kestää se pari 30 vuotta ennen kuin tulee sukukypsäksi. Niin siinä ajassa ehtii tapahtua aika paljon asioita ja läheskään moni ei pääse sinne asti elävänä. Mutta että yhtä kaikki, että samaan aikaan kun puhutaan paljon siitä, että valkohaikanta pienenee, niin samalla täytyy kuitenkin muistaa myös se, että todellisuudessa sen lajin tutkiminen on vieläkin aika lapsenkengissä ja se on todella haastavaa, jotenka en mä tavallaan yllätty siitä, että niitä olisikin paljon enemmän oikeasti kuin mitä puhutaan. Joo, ja toi on semmoinen, musta tuntuu, että aina yleinen teema, että se on hämmentävää, että miten vähän me tiedetään noista meidän meristä, että mitä kaikkea siellä tapahtuukaan. Että se on, tuntuu, että aika usein nousee. Että jotenkin tuossa kirjassakin mulle pomppasi, että eihän me tiedä mitään tästä. Että silleen toisaalta myös ehkä semmoista jotain mysteeristä ja salaperäistä siinä edelleen on, niin senkin takia, että tiedetään vähän sen. Mutta toi oli kyllä kiehtova, mitä sä puhuit tuossa aiemmin, ja just silleen vähän silleen löyhä tai viittaus tuonne, mitä aiemmin puhuttiin, just siihen, että me ollaan erkaannuttu, että moni ei ehkä just näe sitä vaikutusta, mitä sinne luontoon tulee, ja mun mielestä on tärkeää, että on semmoisia tiettyjä pisteitä, missä pääsee havainnoimaan sitä, ihan vaikka koti Suomessakin läheltä, että mitä se muuttuva, esimerkiksi se, että elintila pienenee tietyillä eläimillä, että mitä se tekee, ja ihan tuolla pohjoisessakin, missä tykkään käydä ja Kuusamosta, kun on kotoisin, niin se on aina kiehtovaa, että jos on tullut jotain uusia alueita, missä on ennen ollut vaikka metsää, niin sitten monet sitten puhuu, että no ennen tässä kävi hirvet, mutta ei ne käy enää, että niiltä on hävinnyt siitä tilat. Että se on jotenkin mun mielestä, se ei varmasti kaikille ole tärkeää, mutta itselle se tuntuu tärkeältä, että edes jollain tasolla ymmärtää se, että jos me ihmiset koko ajan laajennutaan, niin se on jostain pois tässä tapauksessa monilta eläinlajeiltakin. On, ja se on ylipäätänsä, se on tosi kiehtovaa, että kuinka niin kuin meidän kaikkien, tai en tiedä allekirjoitko tämän, mutta musta tuntuu, että meidän kaikkien niin kuin luontosuhde tavallaan, mikä se onkaan, niin se on hirveän paljon liitoksissa niiden meidän omien ajatusten, tunteiden ja toiveiden kanssa. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että että Teemu Syrjälälle luonto voi olla se vapauden mittari. Ja sitten taas jollekin tiedäksä niin kuin metsäyrittäjälle se on elintason vaade. Että me niin kuin kohdataan sitä luontoa niin kuin tosi pitkälle niiden niin kuin meidän ajatusten, tunteiden ja toiveiden kautta. Että joillekin se on myyttinen paikka ja he haluavat laittaa sen tarinoita ja joillekin se on sitten hyvinkin naturalistinen paikka. Ja
mä en tavallaan siihen niin kuin pysty tietenkään lähtemään, että onko joku oikea ja väärin, mä oon siihen, ei ole niin kuin natsoja siitä sanoa, mutta se on jotenkin jännittävää, että kuinka niin kuin, jo niin kuin muinaisuskonnoista lähtien, niin eläimet on esitetty tosi monissa kulttuureissa niin tosi merkityksellisinä ja kunnioitettavina, sanotaanko näin. Mutta sekin on ollut sen takia, että niihin on yhdistetty jollain tapaa semmoisia inhimillisiä piirteitä, mitä me voidaan niin kuin sisäistää. Et ihan samaa on nähtävissä vaikka lemmikkieläin kulttuurissa tänä päivänä, että ei tarvitse muuta kuin mennä keskustelemaan intohimoisen koiranomistajan kanssa, niin kaikki kunnia nyt kaikille koiranomistajille, mutta hirveän usein hän puhuvat siitä eläimestä kuin ihmisestä. Tyyli, että siinä se meidän rekku nyt on sitä ja sitä mieltä, ja nyt se ajattelee noin, ja että sitä niin kuin jotenkin ajatellaan sillä tavalla, että, ja hirveän monta muutakin eläintä, että ihan kun he niin kuin käyttäytyisivät niin kuin samalla logiikalla kuin ihminen. Ja sitten se on jännä, että tuotantoeläimillähän tämä ei toimi, koska niin kuin jos koiraa kohdeltaisiin samalla tavalla kuin vaikka niin kuin tuotantolaitoksessa olevaa sikaa, niin siinä oltaisiin aika nopeasti eläinsuojelurikosten äärellä. Niin sitten se on jotenkin jännittävää, että me ollaan lokeroitu eläinlajit ja tavallaan koko luontokin sen mukaan, että miten ne meitä hyödyntää. Että sika ja nauta on yleisesti hyväksyttyjä tuotantoeläimiä tai ruuaksi sopivia tuotantoeläimiä. Sitten taas koira ja kissa, puhutaan tietenkin vaan meidän länsimaista kulttuurista, ne on taas mielletty sitten lemmikeiksi. Ja sitten on olemassa nämä villieläimet, otetaan vaikka kettu ja ilves esimerkkinä, tai vaikka susi. Ja sitten vielä siellä päällä, niin siellä on nämä, mitä mä kutsun tosiaan äärimmäisiksi petoeläimiksi, että siellä on nämä valkohait ja leijonat ja voisi sanoa, en mä tiedä, onko väärin sanoa, että karhukin voisi olla siellä, jos mä mietin sillä ajatuksella, että se voi syödä ihmisiä. Mutta tyyli, että sitten siellä piikkipaikalla on niin kuin ne elukat, mihin meillä ei ole tavallaan oikein mitään valtaa. Ja se on tosi kiehtovaa. Että sit taas, ja mä uskon, että se on myös sellainen juttu, mikä tavallaan opettaa ihmisyydestäkin tosi paljon ja tekee nöyräksi ajatus siitä, että tässä maapallolla on oikeasti olemassa sellaisia eläimiä, mitkä niin kuin viis veisaa siitä, että onko mä kirjoittanut kirjan tai uskoks mä siihen, että se on vaarallinen se eläin tai ei, tai mihinkään, vaan se ainoastaan sitten, tiedäksä, se syö mut, jos se haluaa. So be it. Kyllä. Ja luonnosta ei ole mitään sinfoniaa sen jälkeen, mikä niinku soi mun kunniaksi, vaan tavallaan se on sitä osa sitä luonnollista kiertokulkua. Ja tää on äärimmäisen kiehto. Mun on pakko niinku tähän vielä ottaa se esiin, että mikä mua aina häirinnyt jotenkin uutisoinnissa on se, että hirveän monta kertaa, kun jossain uimarannalla, vaikka ulkomailla, niin joku ihminen on niin kuin joutunut tai kohdannut hain sillä tavalla, että se hai on haavoittanut tätä ihmistä, niin otsikot kirkuu heti siitä, että se on niin kuin tappajahai ja vaarallinen. Ja hirveän usein me ihmiset lähdetään myös sitten jotain niin kuin paikalliset, niin yrittää metsästää sen hain. Ajatuksena, että rannat voi olla taas turvallisia. Niin mitä jos sun takapihalle tulee joku kekkuloimaan ja sä käyt kyselee, että mitä sä siellä touhuut? Haihan tekee sen hampaillaan, koska se hahmottaa sun kautta ympäristöä. Niin tavallaan niin kun, se mun pointti on lähinnä siinä, että jos me mennään sinne mereen, niin me aina mennään tietoisesti sellaiseen ympäristöön, mikä ei ole meidän ihmisten luontaista elinympäristöä. Ja joo, siellä on eläimiä, mitkä saattaa joko tahallisesti tai myös tahattomasti vahingoittaa meitä. Ja se tuntuu jotenkin hassulta se ajatus, että jos näin sitten käy, niin sitten se pahis on tavallaan se eläin. Ja se ratkaisu on tavallaan se, että meidän pitää se eläin päästää päiviltä. Totta kai mä ymmärrän, että nämä on sillä tavalla monimutkaisia kysymyksiä, että jos otan karhu vaikka esimerkiksi, että jos karhu tai susi eksyy ihmisen asutukseen, asuinalueelle, niin siinä tavallaan ollaan niin kuin aika kompleksisen kysymyksen ääressä, että se aiheuttaa niin kuin vaaraa niin moneen suuntaan sitten tulevaisuudessakin, että mä ymmärrän myös sen näkemyksen, että se on hyvä se karhu sitten jossain vaiheessa päästää päiviltä, ettei se sitten totu siihen ajatukseen. Mutta tämä on tavallaan niin kuin semmoista filosofista pohdintaa myös tästä aiheesta. Kyllä, mutta kyllä se näkyy silleen, jos me mietitään ihmisiä ja meidän käyttäytymistä, että kyllähän me tehdään vähän niin kuin omien sääntöjen mukaan. Ja eihän se, niin kuin jokainen, joka on katsonut eri maiden vaikka ohjelmia ja kulttuuri- tai matkailuohjelmia tai ruokaohjelmia, niin aika nopeasti huomaa sen, että sekin on hyvin kulttuurisidonnainen, että Suomessa nyt harvoin on siellä iltapalalla sitä koiraa, mutta ei tarvitse mennä kuin Aasiaan, niin siellä se taas syödään sitä ja heille se on täysin ok.
että just silleen, että kuka määrittää sen, että mikä on, tai sitten vaikka kani, että joillekin se tosiaan on se ihana lemmikki, ja joillekin se on se iltapala vaan, että se jotenkin, tämä on jotenkin aina kiehtovaa, että miten me aina siitä omasta näkövinkkelistä rajataan, että tämä on oikein ja kaikki muu on väärin, ja tämä mun mielestä näkyy hyvin, hyvin monessa. Ei tarvitse kun mennä ruokavalioista puhumaan, niin jollekin se liha on ihan viimeinen tuomion tyyliin askel, ja jollekin se on ihan perus jokapäiväinen juttu, että hyvin, hyvin sitten helposti lähdetään tuomitsemaan sitä toista, tai sitten henkisissä suuntauksissa tai henkisissä piireissä helposti ehkä katsotaan ylen tai sitten katsotaan alaspäin niitä, jotka ei ole. Ja sitten taas toisipäin helposti menee, että katsotaan, että no mitä ne hihkuloi tuolla syrjällä viikonlopuilla tyyliin. Että pointtina vaan se, että me helposti mennään siihen, että se mitä me itse pidetään oikeana, että se on se kaikkien muiden tapa nähdä maailmaa. Ja todellisuudessa se meidän on vaan hyvin pieni osa sitä ja meillä on tietyt motiivit, tietyt arvot, mistä vinkkelistä me sitä katsotaan, mutta ei se kerro sitä, että mun vinkkeli olisi yhtään sen parempi kuin sun vinkkeli vaikka. Joo, ja se on jännä, tuohon liittyy aina se hauska paradoksi vaikka, että tässä mä kovaan ääneen puolustan valkohaita ja 5 minuuttia ennen tätä lähetystä, niin leikkasin tuossa kylmä savulohta leivälle. Että niin kuin, vaikka tässäkin voi sanoa senkin, että tutkimukset osoittaa aika hyvin jo tänä päivänä senkin vaikka, että se lohi, joka mun leivällä on, niin se on todennäköisesti tuntenut kipua silloin, kun se on kalastettu. Niin näihin liittyy aina semmoinen kiehtova paradoksi justikin siinä niin, että no ei tässä nyt ainakaan Jeesuksen leimaa voi itsellensä tästä ottaa, mutta juurikin se, että mä en oikein ole toistaiseksi päässyt muuhun lopputulemaan, välilopputulemaan kuin siinä, että tässä tavallaan pitää valita omat taistelunsa, että juuri täysin näin aukottomasti niin kuin ei pysty tekemään ja toimimaan sen oman moraalin mukaan ja se oma moraali ja etiikkakin, se tavallaan niin kuin muuttuu ja muokkaantuu ja hahmottuu ja tarkentuu koko ajan pikkasen eri suuntiin. Mutta Aki Kaurismäki taisi joskus sanoa sen, että kun se kysyttiin, että mikä on elämän tarkoitus, niin hän sanoi jotenkin sen mun mielestä hienosti tästä on aikaan, että elämän tarkoitus on etsiä ja löytää itsellensä moraali ja yrittää edes välttävästi elää sen mukaisesti. Ja mun mielestä se on helvetin hienosti sanottu. On kyllä hienosti sanottu. En ole kuullutkaan tuota. Ja toi jotenkin, mitä myös aiemmin tuossa sanoit, niin jotenkin jäi vielä puhuttelemaan, että se, että jos nyt otetaan se esimerkki, että joku on ollut siellä hain valtakunnassa uimassa ja hain on käynyt vähän tutustumassa ja sitten se ei ole välttämättä ollut mukavaa sille ihmiselle ja sitten jos mennään siihen, että lähdetään sitä metsästämään, että miten helposti jotenkin siinäkin me vetään asiat överiksi, että jos miettii sitä, että me halutaan säilyttää luontoa, me halutaan säilyttää jonkinlainen alkukantaisuus, mutta me siihenkin mennään vähän silleen, että kunhan mulla on hyvä olla täällä, silleen, että poistetaan kaikki nuo viholliset tuolta ja sitten, että mä voin vaan kävellä täällä kansallispuiston valmiiksi tehdyllä polulla. Että se jotenkin jännä myös siinä, että sitten jos me vetään kaikki pois sieltä, niin mehän myös viedään sitä omaa luonnon tilaa pois. Sitten siellä ei ole enää muuta kuin se karuselli, mihin me mennään ja maksetaan siitä ranneketyylin maksu. En tiedä, saatko tästä kiinni, mutta helposti siis, että jos me viedään äärimmäisyyksiin se, että kuinka tavallaan alkukantaista luonnossa saa olla, ja jos me lähdetään sieltä kaikki poistaa, niin me syödään myös sitä omaa sitten. Että sitten jos siellä ei ole enää luontoa, niin mihin me voidaan enää mennä. Eli jollain tavalla jälleen kerran se mun pointti vaan siinä, että hän kuuluu tietynlaista elämän realiteettiin hyväksymistä. Ja sitten voi taistella niitä vastaan tai sitten voi vaan hyväksyä, että elämään kuuluu myös tietynlainen epävarmuus siitä, että ollaanko me edes huomenna elossa. On ja se on tosi kiehtova, että musta tuntuu se, että se, että me ollaan jossain vaiheessa siinä vaiheessa, kun luonnontieteet on ottanut enemmän ja enemmän sijaan niin kuin yhteiskunnassa, niin me ollaan jossain vaiheessa erkaannuttu niistä myyteistä. Et vaikka mä totta kai tässä kirjassa ja tässä keskustelussakin on kyseenalaistanut niiden myyttien merkitystä tai ainakin joidenkin myyttien merkitystä, niin tavallaan siinä, että meillä on ollut semmoista jotain pyhää ja pastoraalista, mitä me ollaan liitetty luontoon ja semmoisia myyttejä, mitä me ollaan liitetty näihin eläimiin, jotka on ollut tavallaan jopa jumalia meille, niin siihen on liittynyt juurikin jotain sellaista kunnioitusta, mikä on sen myötä sitten lähtenyt, kun tavallaan yritetään järkeistää kaikkia. Ja niin kun yritetään niin kun just nimenomaan niin kun löytää kaikesta niin kun sellainen logiikka, mikä sopii meidän ihmismieleen. Että tyyli, että niin kun aikoinaan
jos mennään vaikka tuonne Tyynemeren saarille, niin siellä esimerkiksi hait, niin nehän on ollut jumalien asemassa. Että tyyliin Fidjillä oli semmoinen Kadavu-niminen saari, jossa uskottiin aikoinaan, että vaikka hain suuteleminen estää niiden hyökkäyksiä. Et pari kertaa vuodessa järjestettiin semmoinen tapahtuma, missä ukot nosti haita ylös merestä ja suuteli niiden vatsaa. Ja sitten ne uskoi sen, että sitä kautta tämä hai pitää huolta siitä yhteisöstä. Tai sitten Havaijilla uskottiin sitä, että ruumis muuntuu. Tai ruumis niin kuin muuntuu hitaasti haiksi. Et tyyli, että paikallinen pappi tai ennustaja kertoi jollekin perheelle, että joku tietty osa jonkun tietyn hain kehossa kertoo siitä, että tämä kuollut henkilö voidaan yhdistää siihen. Ja sitten tämä perhe tavallaan niin kuin luotti siihen haihin sillä ajatuksella, että se suojelee sitä perhettä. Sitä kutsuttiin silloin aumakuanaksi muistaakseni. Mutta ajatukseni juurikin se, että tämän tyyppi, vaikka nämä on niin aika ääriesimerkkejä, niin tämän tyyppiset myytit liittyen niin petoihin ja luontoon, niin on myös osaltaan ollut sitä parasta mahdollista luonnonsuojelua. Ja se puuttuu meiltä täysin nykyään. Että kun jotenkin se on meille niin hirvittävän tärkeää useimmille pyrkii niin selittämään kaikki rationaalisesti, niin mä uskon, että siinä on jotain hirvittävän oleellista, jotain hirvittävän sellaista niin voimallista, mikä jää kokonaan piiloon, jos me pyritään järkeistämään esimerkiksi kaikki luonnossa oleva. Kyllä, ja samoilla linjoilla itsekin on esimerkiksi noissa miesten kanssa työskentelyssä, että just se, että se on hienoa, että meillä on järkeä, on hienoa, että me voidaan sitä käyttää, mutta joskus on myös äärimmäisen hyvä, että me päästään siitä hetkeksi eroon, että päästään edes pikkasen tuntemaan ja vaan fiilistelemään, että mitä tässä on, mitä mä koen ja mitä musta tapahtuu. Ja mun mielestä yksi tärkeä osa on justiinsa se, että itse käytän just rituaalityöskentelyä, että on se sitten piirissä istumista tai yhdessä huutamissa tai mitä tahansa, niin jonkinlaisten rituaalien kautta siihen pääseminen, että päästään just siihen oikeasti tähän hetkeen, tai ainakin sitä kohti, en mä tiedä, päästäänkö me koskaan tähän hetkeen, mutta sitä kohti, niin se on kyllä koen kanssa ihan valtavan tärkeäksi. Ja myös sitä kautta, että en koe yhtään, että se vie pois sitä älyllistä ja järkeistämistä, ja sillekin on, totta kai nykyaikana sille on paikkansa, mutta kyllä mä koen, että jos me halutaan vaikka luontoyhteyttä vahvistaa, niin kyllä me kaivataan tai tarvitaan siihen jotain muutakin kuin järkeä, että me kaivataan myös sitä tietynlaista aitoa tuntemista. Joo, ja musta tuntuu, että se avainsana on tässäkin se just se tietoisuus, mistä puhuttiin aikaisemmin, että niin kuin toi tietoinen hengittäminen, mitä esimerkiksi sun kautta on paljon tehty miesten viikonlopuissa, ja ylipäätänsä niin kuin hengityksen hyödyntäminen, niin sehän on tosi kiehtovaa, että jos miettii, vaikka me nyt mennään, kelataan taaksepäin tuonne pelkoihin, mutta mä puhuin siitä, että kuinka mä yhdistän sen luolat, ihmissuhteet, hain ja sen työpaikan, niin kun mä yhdistän sen, että sä pelkäät jotain ja kohtaat sen, niin siihen tulee tietoiseksi. Niin se yksi merkittävä välinehän siinä kaikessa, ainakin mulla, on nimenomaan se hengittäminen ja sitä kautta sen kropan rauhoittaminen. Kun sä meet sinne kylmään veteen, kun sä meet, no on sekin, se merivesikin on kylmää, mutta joka tapauksessa, kun sä meet sinne veteen sen hain kanssa, kun sä meet semmoiseen ahtaaseen paikkaan, missä sä niinku oot tosi ahtaassa tilassa. Tai sitten otetaan se ihmissuhde jälleen esimerkki, että joku sohasee just sitä, tiedäksä, kohtaa siellä sisimmissä, missä niinku ampeasta lähtee pörrää sit ympäri kehoa. Niin niissä kaikissa mä huomaan, että se rauhallinen tietoinen hengittäminen ja sitä kautta sen, niinku sen läsnäolon tuominen siihen kehoon, niin auttaa. Ja tuo sua siihen hetkeen. Ja tavallaan niin kuin, no mä en keksi parempaa sanaa kuin, että saa sut olemaan läsnä. Ja se rauhoittaa ja yleensä hälventää niitä pelkoja. Kyllä, kyllä. Todellakin ei mitään lisättävää tuohon. Mä voisin vielä sen verran kysästä tuosta ihan näin. Kohta voidaan ruveta lopettelemaan. Mutta jotenkin mulla kiinnostaa se, mullahan ei ole todellakaan kokemusta se valkohain kanssa hengailusta samassa tilassa, mutta se jotenkin mielikuva, mitä sun kanssa puhuessa on tullut, että se on jotenkin hyvin ylväs ja jotenkin tietyllä tavalla, en tiedä korjaa jos on väärässä, mutta siitä huokuu joku rauha. Onko ihan hakoteilla? No nämä on nyt taas niitä asioita, mitä on ihan älyttömän vaikea sanallistaa, koska mulla itselleni just nimenomaan niin kuin se kokemus valkohain kanssa sukeltamista tai siinä, että se on siinä kosketusetäisyydellä, niin on se just, että se on äärimmäisen voimakas ja voimallinen. Että totta kai jokainen kokee varmasti sen eri tavalla, mutta kyllä se jotain kertoo, että
Et kaikkina näinä kertoina, kun mä oon ollut mukana eri turistilaumojen kanssa venereissuilla, ja niitä tosiaan on se 20-30, niin joka ikinen kerta on toistunut se sama kaava. Että ihmiset on lähtenyt sinne merelle sillä pikkasen jännittyneen tunnelmiin, että on ollut vähän semmoista paskaa läppää ukoilla ja sitten taas niinku... Kuulostaa ihan siltä niin kuin, että noissa miesten viikolla. Kyllä, ja sitten itketään lopuksi. Mutta että siinä on vähän ollut semmoinen tietty jännittyneisyys ja vähän hermostuneisuus ja semmoista tappaa ja läppää, tiedätkö mitä on. Mutta joka ikinen kerta sen jälkeen, kun lähdetään pois ja ne ihmiset on saanut nähdä sen valkohan ja kokea sieltä häkistä käsiin, niin yksi ainoakaan kerta mä en ole kuullut, että yksi ainoakaan ihminen olisi sanonut mitään sellaista, että no olipa se pelottava tai olipa se hurjaa, vaan kaikki on ollut todella niin kuin haltioissa ja siitä, että kuinka kaunis ja voimakas se eläin on. Ja se on niin kuin kerta toisensa jälkeen toistuva ilmiö. Ja toi on ehkä se, mikä niin kuin kuvastaa sitä, että siinä valkohain presenssissä on jotain todella rauhallista ja todella voimakasta. Että se on hyvin, hyvin harvinaista, että se käyttäytyy vaikka siinä häkkisukellustilanteessa jotenkin aggressiivisesti. Ja mun mielestä sekin, että se valkohai yrittää vaikka siinä se tonnikalan pää siinä köydessä kiinni, mikä on tavallaan se houkutin, että silloin kun valkohai yrittää ottaa siitä kiinni, niin totta kai se näyttää silloin aika komealta, kun siinä ne leukaluu työntyy esiin ja ikenet ja hampaat näkyy ja sitten kun se heiluttaa sitä päätänsä, niin onhan se niin kuin hurjan näköinen. Mutta mun on hirveän vaikea sitäkään nähdä niin kuin aggressiivisena, että sitten on tosi kiehtovaa, että kun me katsotaan vaikka valkohaidokkareita tai kuvia valkohaista, niin mehän useimmiten nähdään niitä kuvia, missä se on niin kuin hampaat irvessä ja hurjan näköinen. Mutta sitten jos alat miettiä vaikka, että tehtäisiin ihmisistä dokumenttielokuva, niin tuskin se dokkari niin kuin kertoisi pelkästään siitä, kun me vietetään illallista porukalla ja olisi hidastettuja kuvia, kun pietikäinen pistää perunamuusia suuhun ja näin eteenpäin. Et sitten me kuitenkin valkohaista ja monesta muusta petoelämästä niin kuin nähdään lähinnä vaan tämän tyyppistä materiaalia. Niin tavallaan ei se ole ihmekään, että ihmiset aina hämmästelee sitä, että no eikö se ole vaarallinen tai eikö sua pelota. Että mä en usko, että kauhean montaa muutakaan pelottaa sillä häkissä, joka sinne menee. Paitsi tietenkin ehkä ennakkoon, koska se ennakkokäsitys on usein sitten vähän erilainen. Todellakin. Joo, toi on kyllä silleen, mä nyt vehän aika paljon näitä yhtäläisyyksiä tuonne miesten viikonloppuun, mutta mä lupaan, että tämä on viimeinen, mutta ihan sama ilmiö tapahtuu jotenkin siinäkin, että minkälaisia kuvia vaikka miesten viikonlopuista nyt vaikka tietyissä lehissä ollut, niin se on yleensä aina se huutokuva, että mä oon pari kertaa ehdottanut, mitäs mä olisin silmät kiinni ja olisin tässä vaan sille, no ei oikeastaan, että vähän sama tossakin, että just se, että ehkä meillä halutaan nähdä just tiettyä kulmaa, aina asioista, että se ei välttämättä ole sitten se koko totuus. Että se on jotenkin tosi kiehtovaa, mutta toi on jotenkin mua puhuttelee toi, että sit kun meissä oikeasti on sitä voimaa, nyt puhun vähän vertauskuvallisesti, mutta valkohaissa se ehkä on ihan tosi konkreettistakin, että sit kun meissä on voimaa, niin ei me käyttäydytä, tai siis harvon käyttäydytään aggressiivisesti, että se tuo semmoista tietynlaista varmuutta, rauhallisuutta, ja mä itse miesten kanssa esimerkiksi olen huomannut tämän ilmiön, että mitä enemmän vaikka siellä on sitä testosteronia ja hommat on muutenkin balanssissa, niin se on aika silleen ylvästä. Ei se ole semmoista nakkijonomeininkiä, että se kertoo ehkä jonkinlaista epätasapainosta enemmänkin kuin sitten semmoista oikeasti voimasta. Todella tämmöisiä löyhiä viivoja, mutta mulle se jotenkin näyttäytyy toi valkohain voimakin, että siellä on niin paljon sitä ymmärrystä ja voimaa siihen, että no ei mulla ole mitään hätää, niin otetaan iisisti. Toki mä nyt tässä romantisoin ja teen tästä oman kuvani, mutta siis tämmöinen mielikuva mulla on siitä. Ei toi mikään löyhä siltä missään nimessä. Että sehän on todella kiehtovaa juurikin se, että kuinka monta kertaa me ajatellaan sitä, että jos joku on meitä voimakkaampi, että se automaattisesti käyttää sitä voimaa väärin meitä vastaan. Tämä samahan niin kuin jokainen, joka on ollut yläasteella elämänsä aikana, niin kuin useimmat meistä, niin muistaa sen, että kyllä niitä isompia poikia vähän niin kuin tiettyjä niistä ainakin vähän vältti sen takia, kun tiesi, että ne pystyy antaa sulle turpaa. Että sama ajatus niin kuin sitten taas niin kuin musta tuntuu, että no nyt se aasi köpöttelee sitä siltaa pitkin kauemmas, mutta antaa se köpötellä. Että sama juttu esimerkiksi just vaikka parisuhteessakin, että jos sä koet se, että sillä toisella on niin kuin iso voima suhun, niin se alkaa pelottaa sua, koska sä ajattelet ja pelkäät sitä, että se toinen saattaa, tai ihmissuhteessa ylipäätänsä, että se toinen saattaa käyttää sitä valtaa väärin. Ja ihan sama ajatus siinäkin, että jos mä menen sen valkohain kanssa, mä en ole ikinä uinut ilman häkkiä valkohain kanssa tai sukeltanut, mutta yksi ainoakaan
ihminen, joka on tietoisesti sukeltanut valkohain kanssa ilman häkkiä, niin ei ole ikinä loukkaantunut, mitään ei ole ikinä tapahtunut. Niin siinäkin se lähtökohtaisen ajatushan on se, että kala voi tehdä mitä vaan. Että jos meillä on vaikka puruvoima ihmisillä 80 kiloa, niin valkohailla se on 1800 kiloa. Eli se voi niinku oikeasti helposti repiä sen ihmisen kappaleeksi. Mutta niinku se ajatus on jotenkin niin älytön, kun alkaa vähänkin enempää tarkastelemaan, että miksi se niin tekisi? Että miksi mä niinku ajattelen, että automaattisesti joku mua voimakkaampi eläin, vaikka se eläisikin vaistojen varassa, mitä minä uskottelen itselleni, että en elä, niin että tavallaan se ajatus siitä, että jos joku on sua voimakkaampi, että se automaattisesti olisi sulle uhka, niin siinä on jotain tosi kiehtovaa, ja se on varmasti meille myös tarpeellista, jos tästä ajatella niin. Ja sitten voisin kuvitella, että tässä vaiheessa tulee just se järki, että voi sitten fiilistellä, että jos siellä on sen nälkäsi hae, joka ei ole syönyt kuukauteen mitä, niin ei välttämättä ehkä sen, tai sitten se just koulussa se kaikista aggressiivisin, että ei ehkä välttämättä sille lähteä nyt poskisuudelmia antaa, että just voi käyttää sitä omaa pelisilmäänsä, ja musta tuntuu, että meillä jokaisella on se elämän pelisilmä annettu, mutta ehkä just se, että kun me ei käytetä sitä, niin se taito ei välttämättä harjaannu siellä. Ja se on ainakin itselle asia se, että tietää se, että ei musta koskaan tuu semmoinen metsästäjäkeräilijä, joka pystyy tuolla metsässä vaeltaa ja nuuhkasemaan, että Harri-Pekka 200 metriä tuonne päin on 4 metrin syvyydessä vettä, mennään sinne. En tiedä, voihan se olla, että se tuleekin, mutta mun oma lähtökohta on se, että mennä sitä kohti ja sitten katsoa, että mihin se tie vie. Ja otetaan vaikka edellinen podcasti, puhuttiin just jaloista, niin just se, että siinäkin voi niin kuin pikkuhiljaa mennä sitä kohti, että miten se sun oma jalka toimii, miten se sun koko vartalo toimii, että ei tarvi olla täydellistä, mutta mennä sitä kohti. Ja jotenkin tässäkin se elämän pelisilmä, että ei se täydellistä ole varmaan koskaan, mutta sille voi antaa ehkä enemmän elämässä tilaa. Joo, sen verran pitää pikkasen takaisinpäin sanoa ja vetää, että tosta, että toi poskisuudelma on pakko myöntää, että se oli se, mikä yläasteella jäi kokeilematta. Että niille isoille pojille. se oli aika monta muuta keinoa yritin, ettei selkää saanut. No, en mä nyt niin monta kertaa selkää saanut, mutta joka tapauksessa toi poskisuudelma jäi kyllä yrittämättä. Joo. Sitä ei tiedä, mitä siinä olisi käynyt. Mutta enemmänkin tässäkin just se, että elämässä on hetkiä ja niissä voi toimia monella tavalla. Ja just silleen löyhästi, jos itse vään tätä keskustelua, niin et ei aina ei tarvitse toimia niiden menneisyyden pelkojen kautta, vaan joskus oikeasti voi tuoda tietoisuutta ja tehdä ehkä jopa uudenlaisia toimintamallejakin sitten. On se sitten valkohäen kohtaamiseen tai on se sitten kumppanin kohtaamiseen. Ja nyt tämä ei tarkoita, että se kumppani on yhtä kuin valkohäen, ainakaan se, mikä populaarikulttuuri on luonut, se imago valkohaista, mutta ihan vain näin kotiakin tiedoksi. Suu upottaa. Jaa, eikä tämä keskustelu ollut tässä nyt. Ai että, mutta ihan mahtavaa. Mä ainakin tykkään tästä tosi paljon. Ja noin on semmoisia kokemuksia, mitä kohti itse haluan kyllä mennä. En välttämättä sitä valkohaita kohti, mutta ihan näitä Suomen luontoa ja siellä olevia eläimiäkin kohtaan. Että. Ja jälleen kerran, koska nössö on, niin jonkinlaisen turvasysteemien kautta, että sitten ne ehkä pysyy elossakin tässä, mutta koen sen kyllä tärkeäksi ja koen, että siinä on jotain, mitä haluan tutkia vielä enemmän. Olisiko sulla vielä jonkin, niin sanova? No mä sanon tuohon turvallisuuteen ja tuohon liittyen just, että siinä on joku turvallisuuselementti välissä, niin mun mielestä se on myös tavallaan sen eläimen, villieläimen kunnioittamista siinä, että ei altistu sellaiselle käytökselle, koska kuitenkin puhutaan petoeläimistä, niin myöskään ei altistu sellaiselle, mikä sitten niin kuin saattaisi aiheuttaa sen, vaikka että tämä kyseinen eläin juurikin lopetettaisiin ja se ylipäätänsä se aiheuttaisi niin kuin tuhoa tai harmia tälle tai eläinlajille. Että, pakko ottaa vielä loppuun se esimerkkinä, että semmoinen YouTubesta löytää helposti nimellä Deep Blue, niin semmoinen valkohai kuin Deep Blue, joka on tiettävästi suurin koskaan mitattu valkohai, yli 7-metrinen, niin viimeksi kuvattiin 2019 vuoden tammikuussa, ja sieltä YouTubesta löytyy paljon materiaalia, kuinka nämä sukeltajat, vapaasukeltajat, ne sukeltaa siinä ihan hain vieressä. Yksi jopa pitää sen evästä kiinni. Ja tämä sai aikaan, siis haihan ei tee niinku elettäkään, että se olisi jotenkin siinä aggressiivinen, päinvastoin se vaikuttaa ehkä vähän tympääntyneeltä siinä
kärpäset pörrää ympärillä. Mutta tässä oli mun mielestä hyvä pointti, mitkä moni nosti esiin, oli se, että jos jotain olisikin tapahtunut, niin se olisi tapahtunut nimenomaan sen takia, että se ihminen provosoi ja tulee siihen lähelle ja laittaa itsensä niin kuin tarpeettomasti alttiiksi. Ja se olisi taas sitten aiheuttanut sen, että meillä olisi ollut koko maailma täynnä kirkuvia otsikkoja, että maailman suurin valkohai tappoi ihmisen tai hyökkäsi ihmisen päälle. Ne otsikot olisi puhunut järjestää hyökkäämistä, vaikka kyse olisi ollut vaikka ihan luontaista, tiedätkö, vaan että se olisi näykkässyt ja kokeillut, mikä tämä on. Niin tavallaan se, että me myös suojataan itsemme tuommoisissa tilanteissa, niin on osoitus ja kunnianosoitus näitä petoja kohtaan, jolla me mahdollistetaan myös se, että niihin ei kohdistu semmoista vääränlaista huomiota, jos jotain sattuisikin tapahtumaan. Todella hyvin sanottu, kyllä, ehdottomasti. Olisiko jotain muuta tähän loppuun vielä tiivistystä, että mitä on vielä mielen päällä? No mielen päällähän on vaikka mitä ja vaikka mitä voisi puhua, mutta en mä tiedä, musta on tosi hyvä keskustelu ja mä itse koen just nimenomaan sen, että me aika paljon sekä, no mun mielestä niin kun mä yhdistän sekä omaan elämääni että myös valkohaihin se, että me aika paljon niin kun uskotaan sellaisia tarinoita sekä itsestämme että myös niin kun ympäröivästä maailmasta, mitä meille kerrotaan, niin se on hirveän tärkeää, että niitä kerrottuja tarinoita pystyy myös kyseenalaistaa. Ei kaikkea tarvitse aina kyseenalaistaa ja kaikkea tarvitse ajatella toisin, mutta tyyli, että kyllä mulle on ollut ihan silmiä avaava ja maailmaa mullistava prosessi se, että mä oon kyseenalaistanut se, että oonko mä oikeasti niin arka, että mä pelkään sitä valkohaita siellä uima-altaassa. Ja samaan aikaan on sitten pystynyt myös kyseenalaistamaan sen tarina, että oonko se valkohai oikeasti niin vaarallinen ja aggressiivinen ja haluuko se syödä mut. Ja nämä molemmat tarinat on kyllä mun pään sisällä ja mun elämässäni heittänyt häränpyllyä. Ja tällä tiellä oikeastaan haluan tälläkin hetkellä jatkaa, että kuten viittasin tuossa pari kertaa keskusteluissa, niin nyt on jotenkin mua puhutellut viime aikoina hirveästi luolat ja onkalot ja se, että kuinka tuommoisissa ahtaissa paikoissa, niin siellä piilee sellaisia tarinoita ja sellaista symboliikkaa, mikä puhuttelee mua tosi paljon, mutta jos mä haluan päästä käsiksi sinne, niin mun pitää päästä sen tarinan yli, että ne olisi jotenkin vaarallisia paikkoja. Mä tiedän kuitenkaan, että ei ole. Mahtavaa. Hyvä tiivistys, kyllä ei mitään lisättävää. Pinnan alla meikäläinen jatkaa ainakin sen kirjan loppuun lukemista ja sitten kun nähdään, niin saat pistää sinne puumerkit ja jotain kannustavia sanoja, että Teemu, kyllä sinä pärjät. Semppiä. Ihan mahtavaa. Meikä on tykännyt tosi paljon tästä keskustelusta. Iso kiitos. Hei, missä me voidaan seurata sun seikkailuja? Seikkailuja voi seurata, mut löytyy sosiaalisessa mediassa, löytää Facebookista, Instagramista ja sitten LinkedInissä on myös aika paljon ammatillista tekemistä. Siellä on jonkin verran kirjaprosessia. Facebookista löytyy myös Pinnan alla Elämäni valkohain kanssa -niminen sivusto, joka kannattaa ottaa seurantaan. Yritetään siellä huudella aina mahdollisuuksien mukaan. Mutta siitä pääasiassa tuolla Helsingissä pörreille välillä. Ja toivon mukaan tässä nyt sitten jossain vaiheessa, jos pääsee taas niin lentämään, niin ehkä sitten voi törmätä tuolla Etelä-Afrikan eteläisessä kärjessä. No niin, katsotaan, mitä tulevaisuus tuo. Iso kiitos. Tosi paljon kyllä tykkäsin tästä ja kuulijoille sen verran, että jos tämä homma tai jos meidän keskustelu resonoi, niin saa ehdottomasti laittaa kommenttia, saa vinkata vaikka kaverille, se ei koskaan tämmöisille omakustanne podcasteille, tämmöisille kulahtaneille yksiyrittäjille pahaa teen. jos homma resonoi, niin pistä ihmeessä jakoon ja jatketaan taas seuraavalla kerralla. Harri-Pekka, iso kiitos. Aina mukava päästä turisemaan ja jakamaan hyviä juttuja. Toivottavasti nähdään pian tuolla oikeassakin luonnossa. Kiitos. Iso kiitos tästä. Yes, no niin, morjens. Hyvä, morjens.